pojat, kuulkaa, nyt on melekosta touhua. Luvas rupes tulemaan lämmin. Nähä, mistä liian johtu? Paistetaan nuo harmat täältä pihalle. Joo, onkohan meillä taas ylämäki lähti tässä? Kiva. Ainakin ylämäkeä mitään noustettu. Valuu koko ajan taaksepäin, onkohan siellä ettei ihan takana ole. No niin, ei. Ai. Yletät siellä vöössä ollessa tohon nappiin. No nyt se on täysin. Joo. Voi voi, kun tää rupee jännittää niin saatanasti. Sekin vielä. Niin vittu. Heti tuli hiki. Toistaiseksi näyttäisi ainakin ihan hyvältä, että kohta jo 70, että jäähtyy ihan. Lähtö on tuossa. Niin, näyttäisi olevan, joo. No niin, tervetuloa taas katsojille tänne meidän ladan kyytiin. Ja kuljettajana toimii Matti Freeman ja kartan lukijana Petri Seppänen. Doddi. Ja taas kaikille tiedoksi. Nuottaja ei oo, ei oo muuta kuin tiekirjaa. Tässä on kaikki, mitä mä tosta seuraavasta pätkästä tiedän. Siinä on pari kappaletta huomiomerkkejä ja yksi 90 oikea ja sitten onkin jo maalilippu. Että sen enempää ei oo etukäteen tietoa taas tästä pätkästä ja katsotaan nyt, miten meillä menee tää pimeeseen ajaminen taas. Niin, se on taas ihan eri kun viimeksi ajettiin nuotista, niin nyt on taas. Taas sit lähtökohdat ihan eri, että ei tiedetä mitä nyppylän takana on. Kyllä. Sit meillä on vielä, kun meillä on nyt Volvon taka-akseli tässä, niin tässä on vähän takapainoiset jarrut, että miten tää soveltuu tähän pimeiseen ajamiseen. Että kesken mutka, jos joutuu polkaseen jarrua, niin me mennään kyllä takavaloilla pusikkoon. Että joo. Että pitäis vähän ennakoida sitten. Että joko jarruttaa ennen tai sitten jarruta ollenkaan. Lisää kaasua. Niin. Toistaiseksi lämpöjen puolesta näyttää ihan ok, että 70 tällä hetkellä jo tuossa siirtymälläkin niin pysyy 80 viivalla. Lämpöviisari, niin ilman että sisätilapuhallin oli päällä. Niin. Se on ihan jees homma. Katsotaan nyt, toivottavasti tuolla pätkällä pysyy lämmöt kurissa. Ne lähtee hurjasti nuo Toyotat tuosta.
miten laitaanko me nyt tässä pihalta päälle nyt? Mitä miettii? No, pitäisikö se tää ykkönen nyt laittaa päälle, niin ei tarvi ainakaan kesken pätkähärvätä. Ja niin. Jos se nyt näyttää lämpö hyvältä, niin... Katsotaan niin. Sitten seuraavia tuuli. Niin. Tää vaan laittaa tuossa vasta lähtöviimassa. Valta on niin kuuma, että... Kyllä. Täällä tuota, onks pumput ja lektit? Pumput ja lektit ja kamera pitäis kuvata ja... Eli EK1, ihanto. Tää on jo pitkä rykäisy heti. No 18 kilometriä. Kiitti. Näet siellä valoja. Näen, jos se seuraavalla lähtee, niin puoli minuutti. Joo, miekin näen. Hyvä. Huhhuh. No niin. Kyllähän tää taas on, jännä. Sitten koitetaan taas tyrkätä. Nopeasti 15. Ja varmasti. Nopeasti ja varmasti. 10. Niinku tapana ollu. Joo. No niin. 5, 4, 3, 2, 1. Mene. Ja vähän vasenta menee. Ja suoraa ja vähän oikeeta. Sieltä lisää oikeeta. Ja vasenta samanlaista. Vähän kirraa. Ja siitä oikeelle. On liukasta, voi vitsi. Joo, ja vähän vasenta. Lähtee tuo peräjarrutuksessa. Joo, ai huomasit. Joo. Lähtee heti. Vähän oikeeta. Lämpiä nuo jarrut. Joo. Vasenta. Oho. Oikealle samanlainen, vasemmalle samanlaista, vähän tiukempi. Siitä vaan. Ei oo hyvää tuo. Tää rupes vetämään vasemmalle. Joo. Joku. Jotain jo irti, iskari irti tai jotain. Vähän oikealle, vähän vasenta. Vähän varot tota perää. Huomi on kapea silta. Siitä vaan vähän oikeelle. Ja siinä kun rupes hakkaamaan, niin... Joo. Vasenta. Ylös. Ja tuolta oikeelle. Voi että. Vähän oikeelle. Vähän vasenta. Vähän oikeelle, vähän enemmän. Oho! Joo, se ei kato. Vähän oikeelle. Joo, joo. Paro. Ja siitä vasenta. Joku linkkitanko tai joku nyt löysty. Joo. Miten tää menee? Sinne oikeelle. Tiukka. Voi. Eikä oo tultu vielä paljon mitään. No, joo. Vähän vasenta. Suoraa vähän matkaa. Vähän oikeeta. Hävitään allakan verran tässä kyllä. Varmaan. Siitä vasenta vähän varovasti. Ja vasenta taas ylös. Ja oikeelle samanlaista. Vähän varovasti. Vasenta tiukkaa.
oikealle melko tiukkaa. Vähän varovasti sieltä, vähän oikealle. Vähän vasenta. Tuolta vähän vasenta. Paljon tultu. En tiedä, ei oo toi trippi päällä. Seitsemän kilsaa varmaan. Vähän vasenta. Sieltä oikealle. Vasenta. Vittu hakkaa tuo perää kyllä ihan julmasti. Joo. Vähän oikeeta. Tää on melko hurjan tuntunen tää vähän. Oh. Ai silläkin puolella? Joo. Meneekö suoraan? Suoraan menee. Joo, vielä vaan. Huomio, terävä hyppy, usko! Vasempaa, tiukka! Vähän varovasti ton perän kanssa. Joo. Sieltä oikealle. Luokkajohtaja oli siinä. Joo. Toivottavasti ei vissiin mitään ollut käynyt. Ei varma. Vähän varovasti. Näet sä taakse? Näen. Sieltä vähän oikeeta. Sieltä oikealle. Ja paljon on tultu nyt? Kymppi. Puolet. Joo, seuraa vaan tiukasti peilejä. Joo. Sitten vaan, siitä vielä voi mennä. Tuolta lähtee vasuuriin jonkun verran. Sieltä oikealle. Oikealle lisää. Sieltä oikealle. Samanlaista. Siitä oikealle. Vasuuriin. Ja vähän oikealle. Hyvin pöllyä näkö. Sieltä oikealle. Vähän kirraa. Ja vasenta. Samanlainen kirraava. Sieltä oikealle. Sieltä vasempaan, vähän vaan ja oikealle pyöreitä menee ja sieltä vähän varovasti. Siitä vaan, vielä joo ja vasempaa. Vähän tiukempi, ei paljon. Sieltä vähän oikealle. Vasempaa samanlaista. Häh? 90 oikealle. Ja siitä. Ei vittu.
Näkyykö? Ei näy. Paljon. Viis. Jäljellä. Nyt rupee joku jurraa jo saatan. Tärkeit on ristikon kohta. Joo. Oo, koitetaan mennä tämän, niin katsotaan mitä. Sitten vaan ja oikeelle vähän. No, sitten vaan ja vähän tuolta oikeelle. Ja vasuriin vähän enemmän. Ja siitä oikeelle pitkää. Vasuriin jonkun verran. Joo, ja oikeelle samanlainen. Ja tuolta lähtee niinku vasuriin. Ja heti sitten oikeelle. Ja vasuriin vähän enemmän. Ja kolmio on siinä, mutta se on tuo. Ja vähän vasenta, ei paljon. Ja vasenta taas, pikkasen enemmän. Näkyykö? Ei näy. Siitä vaan. Vielä. Sieltä lähtee oikealle. Ja vasenta vähän tiukempi. Ennakkomerkki. Ja maali. Nyt vaan saadaan se huolto kiinni, niin katsotaan mikä siellä on rikki. Joo. Liis, sanohan, että sulla on toiset iskarit. Sano. Ei varmaan, Hiltunen on jo tuolla. Se varmaan kärsi pölystä aika paljon. Varmaan. Sori vaan, Hiltunen. Joo. Ei näkynyt peilissä. Pahoittelut jo etukäteen. Ajan vähän matkaa, niin saadaan jäähyteltyä. Ihan ok, sadassa on. Sadassa on lämpö. Mut ihan ok sekin. Voi vitsi, tuo on aika hurja tuntune tuo alusta. Ihan kuin ei olisi takaiskareita ollenkaan. Pomppii ihan siis. Voi vitja, kun olisi ollut ne sun omat mukana. Niin. Jotakin särky heti siinä alussa. Joo. Se meni ihan köröttelyksi tuo kyllä. Niin meni kun... Ei uskalla työntää. Tonne vasuriin, tonne kirtsi. Kitsi. Onks, ootas. Mitä? 1,4. Se olisi oikeasti vasta 0,5 kilometrin päästä vasempaan. Käännetäänkö? On se varmaan tämä. 1,4 näytti trip. On se tämä. Pakko ollut. Lukiks siinä se kilometrimäällä 35? En mie kyllä älynytkaan. En miekään. Kyllä se tää on. Nyt pitää soittaa huoltoon. Missä ne on? Joo. Vittu kun kaasu on löysä, niin tää lähtee mungertaan kuin mato. Joo. Niin mut myös tuntuu, että se saattaa niistä iskareistakin johtua. Kun sä löysäät ja painat, niin se menee... Niinku tuntuu, että tää menee niinku sellain kulumittain tää auto. Motonetista ostamaan iskareita. Joo. En tii.
Voi vitsi kyllä. Soittaakohan tää nyt? Jaa. Halo! Halo! Kuuluuko mitään? Perkele. Halo! Kuuluuko? Ei otettava kypärä pois. No, pysäytä tohon johonkin ja vilkasta samalla.